No niin, otetaan tällainen iltapätkä tuonne päin. Noin 1,5 kilometriä korkeintaan koko matkalta, mitä pystyn kuvaamaan, niin on sotilaiden harjoitusaluetta. Kuvaan koko matkan. Taas tulee, nyt on 2,6 kilometriä. On Utin sotilaslentokenttää matkaa, missä koulutetaan erikoisjääkärit. Missä on Hornettia nyt, kun on suuremmat sotaharjoitukset käynnissä. Tai alkaa käynnistymään. Tänään on mennyt perkele NH90. On mennyt Hornettia pitkin taivasta, kaikkea muuta. Saatanan rojuollutta silmassa. Tuosta kohtaa suoraan mennään tuonne päin. Kilometri 200 metriä. Siinä on puolustusvoimien helvetin suur ampumarata, missä tuhlataan 3000 panosta minuutissa, kun surautetaan menemään. Niin tässä tätä pikkasen tätä pauketta kuuluu. Ja kaikkea muuta, kun ollaan maalla, niin kuuluu tätä linnunääntäkin, että tänään on ollut vähän sellainen vittumainen päivä, että kun yrittää tuollaiseen saatanan Lapin polttajien sahaa saada jotain helvetin. No kytkinkellohan siihen tuli ja 325 rissalla, mutta eipäs siihen käynytkään sitten toinen rissa, kun sekin pitää saatanalla tehnyt jollain pienemmällä saatanan sovittajalla se rissa siihen, että siihen et voi laittaa Jonssin saatana rissaa, etkä siihen voi laittaa Husser rissaa, että se pitää olla oma ja laipan peräkiinnitykset on omia kaikki. Niin. Ja sitten kattelin tuossa justiin sitä, että ammutaan tuolla noin tuolla takana, niin tuon itärajan ylitte. Sieltä ei nyt valitettavasti tule kukaan. Ei meidän elämän aikaan, ei ainakaan minun elämän aikaan, niin vittu sieltä ei tänne remmi kukaan. Tästä menee leopardia perkele pihalta ohitte ja kaikkea muuta, että tämä on ihan sotilasalueen ympäröimää on, että jos tämä pauketta kuuluu ja se pauke kiinnostaa enemmän kuin noin, mitä minä laitan noita videoita, niin minä voin laittaa ne äänettömänä ja selostaa siihen päälle, että tämä on ihan jatkuvasta. Se ammutaan tuossa 1200 metrin päässä, niin koko helvetin armas päivä. Siellä paitsi ei nyt, että siellä saatetaan ampua 10-11 aikaan illalla vielä. NH90 saattaa lentää ristiin rastiin ylitte tästä. Et siihen aikaan nyt ei tehdä mitään videoita, että jos vittu nää kiinnostaa kommentoijia enemmän nää tällaiset sotilaalliset touhut ja kaikki muut, niin voi nyt lähtee, no siellä ei kyllä saa kuvata, ettei sinne voi mennä kuvaileekaan noita vehkeitä tonne, että se on ihan turha sinne kameroi kiikuttaa, että sen jälkeen ollaan perkele päävartiossa ja häkissä, että mitäs helvettiä siellä oikein kuvailet täällä, tai vie koko helvetin kamerat. Että nyt on vaan tällainen purnaus, kun itse video, mikä siellä on, niin se ei kiinnosta mitään, mutta joku saatanan lintujen laulu, kun maalla ollaan, niin se tietenkin, no voihan se tietysti laittaa sellaisenkin sinne, että mutta se nyt on vaan ihan normaali itselleen, samoin kuin normaali itselleen, jos tuossa Hornetti pyyhkäisee ylitte, jälkipoltto päällä, täydet tulee tuunissa, tai NH90 tulee 2 kappaletta, ne on ihan saatana sama kuin talitiainen visertäis tuossa vieressä, niin ei niihin kiinnitä vittu mitään huomiota. Niin. Et kun tämä nyt on jo jossain muullakin sanottu, että tässä ollaan sen verran lähellä tätä sotavaltion aluetta, että se jatkuvasti kuuluu jonkunnäköistä ääntä, että valitettavasti kyllä, tai ei mitenkään valitettavasti, että tullaan kuulemaan vielä, että jos nyt on joku nauhoitus päällä, että se on ihan varma, että siihen jotain herkulesia tai jotain muuta tulee. Ihan NATO-maittenkin isompia koneita, koska toi on ihan kansainvälisen rahtikentän mitoissa. Tää meidän kenttä tässä vieressä ja sotilaskäyttöön tarkoitettu vaan, niin kyllä siihen sellaisiakin tulee. Se on aivan saletti, että nähdään varmaan jo ensimmäisen päivän jälkeen, niin kyllä siihen tulee. Niin. Ja voi ja varmaan muun maan tunnuksin tulee Hornettiakin tähän, että katsotaan nyt sitten.
jos ne kiinnostaa, niin aletaan kuvailemaan niitä, annetaan noin moottorisahahommat olla. Niin. Sitten siirretään tuonne maisemakuvaan, että nyt ei nyt välttämättä perkele kukaan päräytä millään, että vetäis nyt helvetti veromarkkoi, mitkä jokainen maksaa, niin vetää nyt yhden minuutin sarjan tuolla, niin se on saatana se 3000 laakia silloin mennyt. Poraan sit pikkasen menemään, niin kuuluis. No ei siellä saatana talitintti hiljaa, sulta ei ole vittu kysynyt kukaan yhtään mitään. Että on ihan joka puolelle, minne me mennään, niin kaikki on puolustusvoimien harjoitusaluetta, vaikka mennään mihkä suuntaan, niin joka puolelta löytyy. Me pannaan sitten seuraava selostain päälle, niin ei kuulu mitään helvetin taustaääni tai ei tehdä vittu ollenkaan näitä videoita, mutta kun seuraavaksi saatana stiilin polttovideo, jos ei meidän suuresta Kouvostoliitosta saatana huomenna löydy 38 rissaa, mikä käy tuohon 025, koska se käy 261 ja kaikkiin muihin sama saatana rissa, niin tos ei meidän stiililtä löydy, niin jääpaan mokomman saatana palamaa silleen, kun joskus ne teki Lapille noi saatana sahanvalmistajat. Tai niitten esi-isien isät, niin vittu samanlaisesta käy. Vittu, mie rupee tuohon saatanan rojujen kanssa pelaamaan, vittu, kun joka ainut mutteri on haettava ihan sieltä merkkiliikkeestä. Ihan jotain alkuperäistä saatanan rojuu, joku paikka pitää aina olla toisenlainen. Kas kun ne on tehty saatana kierteitä, niin 3 kierrosta vasemmalle ja 3 kierrosta oikealle ja 3 kierrosta vasemmalle 3 oikealle. Helvetti, olkoon voimaa, vaikka saaisi ilman ketjuu vittu ratakiskon poikki, siitä välitä en hevon vittuun. Niin. Vituttaa tuohon saatanan vehkeet, kun mitkään osat ei käy mistään muusta, ei käy laipat, ei käy mitkään muut, niin mitä pystyisi käyttämään niin kuin helvetti, niin sanotaanko näistä normisahoissa. Niin. Sitten vielä, että kun perkele, täällä ammutaan. Ja tosiasiahan on se, että ei me olla koskaan, niin kuin ryssä luulee aina, että Suomi pelkää venäläisiä. Venäläiset on pelännyt koko ajan suomalaisia, niillä on vielä muistissa se, mitä tapahtui silloin 40-luvulla. Ei tänne niin vaan pompitakka perkele kuin mihkään saatanan Tokmannille, että sen kun kävellään ovesta sisälle. Ei mitään muuta kuin vittumaisen hyvää lauantai, ei kun mikä vittu, tää on keskiviikkoillan jatko, että vitutti tällaiset rissat niin paljon, ettei vittinyt saunaa lähteä. Terve!